ensisijaisesti ehdottomasti muusikko. Mä nautin opettamisesta, mutta se, että mä saan esiintyä, niin se on mun elämän suola. Mä olen ammattitaitoinen ja jämäkkä. On 150% läsnä ja se, että joku on läsnä mulle, niin sehän on aivan ainutlaatuista. Semmoista ei kauheasti tapahdu, ihmiset ei ole enää läsnä toisilleen. Musiikissa on pointti se, että mä esitän sitä parhaalla mahdollisella tavalla niin, että ihmiset saa siitä maksimaalisen tunteen, oli se tunne sitten mikä tahansa. Sovitan, sävellän, toimin kapellimestarina Laitilan soittokunnassa ja esiinnyn. Rohkea heittäytyjä, joka uskaltaa esittää myös omia mielipiteitään